Pulssi käden ojennan ja toisen päälle asetan. Ne syystä joka tiedän, mä tunnen sykkeen sydämen. Arvoisa Kirkkonummen Siuntion sydänyhdistyksen hallitus lisää jäsenineen. Tervetuloa tähän kesän jälkeen ensimmäiseen kokoukseen. Meillä on tänään tärkeä kokous. Paitsi noita normaaleja asioita, niin meillä on tämä jäsenkirjeiden postitus. Ja tässä ensin tämän hallituksen esittely. Tässä on puheenjohtaja Sirpa. Ja eikä sitten muuta kuin hallitukseen kuuluu puheenjohtajan lisäksi. No, minä olen Tuur ja toimin tässä varapuheenjohtajana. Ja sitten on vertaistukihenkilö ja jäsenrekisterin hoitajana. Arja olen minä ja kerho vastaava keskustassa. Minä olen Riitta ja hoidan markkinointia Siuntiossa, siis myyn sydäntuotteita. Minä olen Seija ja hoidan markkinointia keskustassa, enimmäkseen ja Veikkolassa. Olen Ritva, terveysasioista vastaava ja Veikkolan kerho vastaava. Minä olen Marja, matkavastaava ja otan vastaan matka- ja kulttuuritapahtumiin jäseniä. Minä olen Mailis, apulaismatka vastaava. Yritän juosta tuon Marjan perässä niin paljon kuin ehdin, koska hän on todellinen tehopakkaus. Olen Jorma Kalevi, vertaistukihenkilö ja myös matkavastaava Veikkolasta. Olen Elli. Olen kerho vastaavana tuolla Siuntion alueella ja lisäksi terveysliikunta Asahin ohjaaja. Pyrin sitä aatetta saamaan tänne sydänyhdistykseen. Ja Riitta ja toimin sihteerinä ja toisena jäsenrekisterin hoitajana. Tämä ensimmäinen kokous päättyy. Kiitoksia siitä. Sydänrytmi, jos on sulla säännöllinen tasainen. Hyvä niin, mut saattaa tulla joskus rytmi tällainen. Ja nyt sitten siirrymme varsinaiseen toimintaan, eli viestintään. Meillä on oma viestintäryhmä, joka hoitelee asioita, mutta tähän viestintäryhmään me kuulumme kaikki. Eli seuraa jäsenkirjeiden kuoreen laitto ja postitus. Olisiko siellä sitten tähän kirjekuoriryhmään vapaaehtoisia? Minä. No, kiitos. Kaarina, voisitko sinä olla siinä niin kuin? Kirjekuori vastaava. Niin, kirjekuori vastaava. Ja sitten tässä voi olla ihan nyt sellaiset, jotka ei tunne niin paljon, tarvitse tuntea ihmisiä. Eli näitä uusia voisi olla Seija, Ritva, Riitta E. Sopiiko? Sopii. Ja niin. Ja tuo tulee Nyyran Jonoko. Laiho kasvaa kyntäjälle, arvo työnsä täyttäjälle. Tässä yhdistyksen koulutusryhmä Riitta, Leena, Tuur ja minä eli Sirpa. Ja tässä on kuvattuna ensinnäkin Sydänliitto, sitten Uudenmaan sydänpiiri, meidän yhdistyksemme eli Kirkkonummen Siuntion sydänyhdistys, jossa on yli 500 jäsentä. Ilman jäseniä ei tarvita yhdistyksiä, ei piiriä eikä liittoa. Joten meidän yhdistyksessämme tärkeimmät eli jäsenet kuuluvatkin ylös. Käden ojennan ja toisen päälle asetan. Ja aamuin illoin pulssia mä yrittelen tutkia. Voitaisiin käyttää sitten siihen vuorovaikutusasiaan siitä
Meilläkin ei ole tarvetta purkaa tätä äskeistä. Ei. On. Onko meillä on kyllä. Onko Marika? On. Ja mä luulen, että teilläkin on. Joo, aloittakaa vaan. Tällä hetkellä tämä on se, mikä versio siellä on, mutta siellä tietysti voisi vedä semmoisen version, missä on noi tyhjätkin noi valmiiksi. Näet, että eli löytyy sieltä HSY:n sisältä. Se vie pohjan pois hyvältä vapaaehtoistyöltä. Ja huumorihan on yksi tärkeä. Siis se on niinku ilman muuta, joo. Et se vaan, että kaikki ei ymmärrä samaa huumoria. Mulla on semmoista juuri niin kuin nämä YT-neuvottelut ja muut, niin ei kaikki ymmärrä sitä, että se on huumoria. Joo, että siinä se onkin just tämä vuorovaikutus sen kanssa, että osaa katsoa sen ihmisen, että kenelle sen voi heittää. Niin. Että ei kaikille todella ei voi heittää. Että joskus siinä epäonnistuukin, ainakin mä oon epäonnistunut. On. Mutta sitten täytyy vaan anteeksi. Joo. Mutta nämä on ihan hyviä. Vaapukkatalo. En tiedä mitään somempaa kuin pieni marjatalo. Punaiset seinät siinä on, punainen kattovalo. Ja kesän kirkas aurinko sisälle sinne paistaa. Ja pieni mato majassaan mehua marjan maistaa. Kukapa voisi tietääkään herkkuja ruokapöydän. Minäkin muutan Vaapukkaan, kun oikein suuren löydän. Kiitos kauniista sanoista, ja toi on tosi tärkeä juttu, just toi kaikessa henkilökohtaisessa elämässä, järjestöelämässä, työelämässä, niin se, että uskaltaisi silloin sanoa, kun asia on ajankohtainen, sen mikä harmittaa, eikä jäisi sitä hautomaan itsekseen ja miettimään ja siinä niinku hapantumaan. Että on välillä vaikeaa, en mäkään pysty siihen aina, mutta mä niinku pyrin niinku rohkaisemaan siihen itseään ja pitämään sen mielessä, koska se on ikävää, jos asioita jää roikkumaan, niin selvittämättömiä asioita. Ja aika suuri osa sellaisista asioista, jotka meitä elämässä satuttaa, niin ne on sellaisia asioita, että ihmiset on ehkä, ei ole niinku tarkoittanut, mutta me ollaan otettu se niin. Ja ehkä se toinen ihminen tiedäkään, mitä se on niinku tehnyt. Ja sen takia ehkä olisi niinku hänellekin kohtuullista sanoa, että miltä niinku musta tuntui, että voi niinku jättää yhdessä sen niinku taakse. Tulee se tunne, että sitä ei hyväksytä. Se on jo lapsella koulussa. Se opitaan jo koulussa. Meidän opettajamme on sitä Vaapukka vajoo. Nostakaa mun pois. Aina kun teillä käy mielessä joku kaunis asia teidän lähimmäisestä, niin sanokaa se ääneen sille. Sillä on mieletön vaikutus, kun antaa ihmiselle läheiselle kaunista palautetta. Nimittäin se palaa niin ihan yhtä voimakkaana itseensä takaisin siitä niin reaktiossa, minkä häneltä saa. Nyt voitaisiin tehdä, että naapurille annetaan jotain nättiä palautetta. No niin, siitä vaan. Ole hyvä, jotta kun minä löysin Asia ei ole oikeastaan enää muuta asiaa ennen tiistaita, kun semmoinen kierros, että nopeasti jokainen sanoo, mikä fiilis nyt on, kun lähdetään kotiin tästä seuraavaksi. Mulla on ihan ihana fiilis, pumpsi pum pum. Miten menee? Pulssisi sun? Hyvin. Ihan hyvä päivä oli. Tiistaina en päässyt. Aha, no hyvää syksyä sitten. Olen kiitollinen, niin kuin siinä kortissa sanottiin. Yhäkin. Sirpa. Niin, mäkin olen yrittänyt olla oma itteni. Voidaanko siellä laulaa tonne se pulssipuu? Voidaan. Rytmi, jos on sulla säännöllinen tasainen, hyvät linnut saattaa tulla, joskus rytmi tällainen. Pulssipum, pulssipum, pulssipum. Mites nyt tämän rankan päivän jälkeen, mitkä on tunnelmat, jos ajattelet sitä alkua ja sitten tätä nykypäivää? Meillä nyt on vielä 1,5 päivää jäljellä tätä koulutusta. Joo, siis tuuttorinahan me niin tässä nyt on toiminut, kun mulla on tämä hassu kaksoisrooli, kun mä oon sekä projektipäällikkö että sitten tuuttori.
sun kanssa parina. Niin kyllä silloin ensimmäisellä kerralla, jos ajattelen sitä koulutusta, niin silloin ehkä jännitti enemmän ja oli sellaisia paineita siitä, että kuinka onnistuu niin kouluttajan roolissa. Ja ylipäätään niin tämän koko aineiston omaksuminen oli aika haastavaa. Mutta silloinhan se jo tuli sitten esille, että ei me millään ehitä sitä käymään siinä kuin vain niin osittain, mitä me sitten tehtiinkin. Ja kun antoi sille vuorovaikutukselle tilaa ihmisten kanssa ja sille palautteelle, niin sehän rupesi rullaamaan ihan itsestään. No, miten näet sitten tämän yhdistysten roolin tässä, koska alun perinhän se oli niin kuin laadittu tämä koulutus tietyltä teidän taholta ja siinä oli ollut apuihmisiä, mutta nyt sitten näiden koulutusten aikana, kun me yhdistykset ollaan saatu vaikuttaa, niin miten näet sen ehkä muuttaneen tätä koulutusmateriaalia ja muuta? Yhdistyksillähän tässä on ollut se suurin rooli oikeastaan. Kaikki mitä on tehty yhdistyslähtöisesti sillä tavalla, mitä tarpeita heillä on ollut ja kuinka siihen on voitu vastata. Tietenkin se, että tässä on päävastuussa 2 vastuuvalmentajaa, Reijo Perkkiönmäki ja Jyrki Ahola, jotka on myös yhdistystoimijoita, mutta tehnyt tähän satojen tuntien työn, niin tuo siihen tietysti semmoisen haasteen, että kuinka heidän tekemä materiaalityöstö ja sitten toisaalta yhdistysten se haltuunotto, miten ne ottaa sen, niin kohtaa. Ja tämä on oikeastaan se alue, millä on toimittu koko ajan, tämä koko vuoden alusta tähän saakka. Ja nyt sitten näitä asioita dokumentoidaan, ollaan dokumentoitu jo, ja sitten sen kaiken siitä opitulla pohjalla, niin sitten ehkä vielä parempi tulevaisuudessa seuraavasta Hyvä Sydän-yhdistysvalmennuksesta. Sydänrytmi sisällensä kätkee tiedon salatun. Onko tahti sydämensä tasainen vai pussipum? Pussipum, pussipum, pum. Pussipum. Mä oon huono suomen kieli. Käsi aloittaminen sotkestaan. Toiveen kerran pidetään meidän matkoissa sienhyveitä. Viittekö te ihmisiä? Joo. Ei jää niin vaikea sanoa, kun täällä on kaikkea. Hetki. Ja mikä hyvä ajattelen, mitä laululahjatulla on. Ja sen hyödynnä. Sä oot hyödynnä liikunnallisesti aivan mahdollista. Nonni. Ainakin napaan nyt teidänkin puolesta kaikki. Niin. Se oli mun mielestä tosi kiva. Olitteko te siellä? Olitte te siellä. Musta oli tosi hyvä paikka. Hoitoineen. Et nämä kotimaan kylpylät on hirveän ihania tietysti. Punaikamme näin mittailtiin ja vihdoin viimein kävi niin, et löytyi rytmi yhteinen sydäntyöhön kaikki. Ja meidän yksi tavoitteemme oli viestinnän kehittäminen. Ja se oikeastaan sitten tulikin tämän vuoden varrella niin kuin vielä tehostetummin esille. Eli se oli meillä tuossa niin kuin 5-vuotissuunnitelmassa ensimmäisenä. Tälle vuodelle oli sitten muutakin, tietysti vuosikello, toimenkuvat, yhteistyön lisääminen eri toimijoiden kesken ja terveysalan ammattilaisten yhteistyön lisääminen. Mutta tällä kertaa me keskitymme nyt lähinnä tähän osioon, eli tähän viestinnän kehittämiseen. Ja nyt arvioimme sitä tällä ryhmällä tämän lakanan mukaan, joka meidän pitäisi jotenkin täyttää. Tässä palaverissa on tarkoitus arvioida tähän näitä nimenomaan viestintään liittyviä asioita. Ja tässä nyt otetaan tämä asia ensin, eli tiedottaminen ja viestintä yleisesti. Mitäs numberia? Nykytila arvioitu 4. Joo. Mitäs? Tavoite. Onko 4 muuten liian hyvä? Ehkä se vähän yläkantti on, vaikka ei mun mielestä nyt meillä niin huono tuo tiedottaminen nytkään ole, mutta
Musta se on kuitenkin kauheasti parantunut tänä vuonna vielä. Ja sitten kun ajattelee kuitenkin näitä... No, Nelonen, okei. Ja jos vertaa vielä muita yhdistyksiä, niin kyllä no niin, joo. Ja sitten tavoite olisi tietysti vitonen. Vitonen tietysti tavoite. Joo. Merkitys. Eli kuinka tärkeä tämä viestintä on? Tiedottaminen. Niin, tiedottaminen. Erittäin tärkeä. Eikö se ole 5 plus suunnilleen? Siis musta on kyllä niitä. Ja kun se on vielä tämä meidän kehittämishanke. Eräs meidän 5-vuotistavoitteistamme oli viestinnän kehittäminen. Ja tässä on tämä elokuun 2. päivä perustettu viestintäryhmä kokonaisuudessaan. Ja minä olen sitten tämän ryhmän tämmöinen manageri, eli hankin näitä tilaisuuksia, missä me voimme viestintää harjoittaa, varsinkin tätä laulullista viestintää ja musiikillista viestintää. Sitten meillä on toisena henkilönä, mikä järjestys meillä nyt on? No, Tuur voi sanoa sitten, mikä sun osuutesi on? Joo, mä oon Tuur Wikström ja mä hoidan tässä näitä kirkkonummi- tai jäsenkirjeiden ruotsinkieliset versiot ja kirkkonummipäiviä, eri asioita siellä on varsinkin näitä teltan pystytyksiä ja muuta kerään porukkaa. Ja minä olen sitten se Kaarina Wikström, joka olen tässä tämä Vallen nimellä Alma Media, kun välillä näyttelen Almaa. Ja sitten nämä kotisivut, jotka olen tehnyt tässä 2 vuoden ajan, niin ne on tullut entistä tärkeämmäksi, koska ihmisiä tulee työelämästä enemmän mukaan ja jotka ovat tottunut käyttämään näitä sivuja ja hakevat sieltä sitä tietoa. Ja sitten on Rane, ole hyvä. Joo, mä oon Rauno Pohjani Rane. Mä olen tässä nyt sitten vuoden verran harrastanut tämmöistä, tai koittanut tehdä tätä kuvausta, eli valokuvia ja videoita. Vähän näistä, no lähinnä pulssipumista ja vähän muustakin. Sitten me tehtiin Sirpakan kanssa sitä esitettä. Saatiin kesälämpöiset päivät menee siinä mukavasti puhelimen ääressä ja vähän muutenkin. Ja mitä nyt sitten se tiedotuslehtykäinen meni tuossa ja muuta tämmöistä. Se on hyvä työjako sillain, että Rane ottaa kuvat ja sitten ne tulee mulle ja mä laitan tekstit niihin ja sitten ne menee takaisin Ranelle ja sitten ne menee Kaarinalta tai Alma Mediaan ja sieltä kotisivuille ja sillä tavoin, että tosi ihan vakavasti tosi hyödyllinen on tämmöinen, että viestintä on nykyään todella tärkeää. Sydänrytmi onko sulla flimmeri tai tasainen? Aina mukaan voit sä tulla joukkoon vapaaehtoisten. Pursi pum, pursi pum, pursi pum, pursi pum, pum. Ja Sirpa on niin ujo, että ei uskalla sanoa, että sanat ovat hänen tekemänsä tähän lauluun. Sinullakin on vain yksi sydän. Sitä kannattaa huoltaa. Tule mukaan sydäntyöhön. Yhdessä ilolla.